Tässä on pikku taidenäyttely nyt tulossa ja tää on se galleria. Tämä tila, koko tila on käytössä nyt useamman päivän ja me voitais tässä katsella joku pikku kierros tästä alkuun, että miltä tää paikka näyttää ja tämmöttis. Ensinnäkin meillä on tässä kaikki lähtee sitten gallerian seinästä, ne on valkoiset, kuten varmaan näette. No joka galleriassa nykyään valkoiset. Turusta yhtään galleriaa, joka ei olisi tämmönen näin. Siinä oli, tossa on jäänyt edelliset taiteilijat sitten jäänyt. Meillä oli Plikoilla oli näyttely tässä, he oli jättänyt tämmösiä tänne. Me viedään ne pois tosta sitten ennen kuin aloitetaan omat hommat siellä sohva ja tuotiin muutenkin tommoista erilaista rumpetta ja tämmöistä kaikkea. Mitä sit vois vaikka siellä sählömaalla voi ottaa pikku matsisi sitten, kun ollaan hommat hoidettu. Niin tämmösiä juttuja. Valkoiset seinät, ikkunoita muutama kappale. Siinä on tämmönen pahvit. Mä voin oikeastaan näyttääkin sen. Mä ajatusin tänään aikaisemmin, niin juutu sinne sit peittemään, kun oli ikkunat, niin niistä tuli valo niin paljon sisään. Niin mieluummin tykkään itse touhuta vähän tämmöisessä niinku hämärämmässä. Mä ajattelin pistämään. Mä voin näyttää MDF-levyksi, kun kutsutaan vai mikä pahvi tää on. Niin nykyään ne taiteilijat käyttää monesti näitä halpa materiaali, niin sä pystyt siihen maalaamaan vaikka kuinka kalliin taulun tämmöisellä halvalla materiaalilla. Ja sä voit sijoittaa sit pientä kafferahaa sit tienatakin siitä. Siellä on ulkoon on siellä on monen näköistä tapahtumaa. Tästäkin vaikka mä oon kattellut tästä kun on tässä näin kahvia juonut ja jotain muuta pientä taukoa pitänyt, niin koko ajan menee joku kävelijä ja hiihtäjä, mitä siellä nyt kaikkien koiriakin näkyy paljon. Tämmöstä. Joo, mut nää piti tosiaan peittää ja no niin saatanan vaikea saada nää perkeleen levyt tähän. Kato, kun on just eikä melkein, niin just tän kokoisia. Et sä saa saatana, mun meni sormekki tänään paskaksi, kato, jäi tonne väliin, niin helvetin vaikea saada, kato. Mikki on oikein vääntää niskasi. Ei se perkele, kato. Ihan tohon jumiin tosta reunasta kiikkataan. No. Tämmöstä se on, kato, taiteilija arkikin tämmöstä. Joutuu vähän tekee tämmösiä fyysisiäkin hommia, vähän ettei se pelkästään sitä. Tuolla ollaan ja lipitellään viinejä. Kyllä sitäkin tulee paljon tehtyä, mutta ja ei aina. Semmonen. Menee eteenpäin. Tässä on sitten tämmösiä varaseiniä tai tämmösiä väliseiniä. Nää voisit käyttää miten tykkää. Pari pienempää, pari isompaa. Ihan oman mielestä mukaan valkata. Jaha, tässä on siellä joku peilihomma. Siinä on joku frames, kehykset. Ilmeisesti joku taideteos tämmönen. Joo, sit näkee, kato. Vai kuin pitkällä näkyy tavallaan, että niinku loputon maisema. Tää on tosi hieno. Tosi hieno teos. Kekseliäs. Mut tämmönen tää on, että tää nyt touhutaan se, mitä touhutaan ja omaa aikansa kullakin ja toi täytyy saada pois täältä.
mainitsematon pöydän jo. Nyt. Se on tuossa Roskalavalla. Helvetin hyvä pöytä, sählymailat, ne koripallomattoja ja sitten on mitä nämä kaikki ilmoitustaulut. Tää on hyvä, tähän voi katsoa sitten, jos tulee mieleen joku juttu, niin sä voit laittaa siihen. Voit ottaa pois lapun pois ja laittaa uuden lapun sinä sitä mukaan kun on hommat tehty ja mä suosittelin jokaiselle tämmöistä näin. Tosi hyvä. Helvetin hyvä. No, eiköhän ruveta hommiin. Pistetään kamera poikki ja jatketaan.